Raviristeily 2017. Mä en tiedä mihin mä oon menossa, mutta kohta se selviää. No tulee ihan mahtava. Tuleeko? Tää on nyt jo tosi hilpeällä tuulella ja kaikilla on hauskaa. Ja niillä on kovat odotukset ja kaikki tulee hyvällä mielellä. Aurinko paistaa, luvattu hyvää säätä. Eli tässä on nyt 2 ohjelmaa. Sitten, oliko täällä kortsuja missään? Täällä... Niitä on 2 pakettia niin. Täällä. Hyvä. Pystyykö niitä etukäteen sopii, kenen kanssa niitä käyttää vai pitääkö se itse tavallaan selvittää? Siellä on sellainen lista sit siellä hytissä. Hytissä? Joo. Mitä tältä reissulta voi odottaa? On ihan huikeeta meininki. Laivalla vai raveissa vai? Kaikkialla. Hemmetin hyvä konsepti. Mun mielestä kaikkea piti päästä kokea tää. Mä halusin järjestää. Lopetettiin 5 vuotta sitten ja piti herättää uusiksi henkiä. Pidä tätä 5 minuuttia, kun mä käyn kusella. Kävin eilen ajamassa mökkitiin. Nyt ollaan virallisesti risteilyalueella. Jengi odottaa malttamattomasti risteilyä. Odotatteko te? Kyllä. Miksi? Näin me tehdään. No miksei me odotettaisi? Hyvä kysymys. Ravimiehiä. Kyllä. Voittaako se suomalainen tän reissu? Kyllä se voittaa, kyllä. Sitä me lähdetään kannattaa nyt. Jaa. Jokainen risteilijä tietää, mikä on risteilyn kohokohta. Se on nimittäin tää. Mitä tää pitää ostaa? Mä en löytänyt noita koreja siis mistään. Mä yritin etsiä noita koreja. Mutta tavallaan kyllä se onnistuu silleenkin, että laittaa vaan muiden ihmisten koreihin ja sitten tullaan nähdään tuossa ulkopuolella, kun oot maksanut sen. Tax Free yllätyskysymys. Mitä aiot ostaa? Jännä nähdä, Joo. mitä mieleen juolahtaa. Just, ette ole vaan virttailemassa. Farkut tarvii ainakin, koska edes meni vähän särki. Särki tällä reissulla jo. Joo. Nyt on 1,5 tuntia oltu laivassa ja sulla on farkut rikki jo. Nimenomaan. Mietittiin, että ehkä ihan kirkastavia sipsejä, pitää olla suolasta. Joo, senhän saa muullakin tavalla hankittua sen suolan. Sitä kun on tekilaa esimerkiksi. Mä en tiedä mitä te ajattelitte. 18-vuotiaana oli ekan kerran raviristeilyllä ja ilmoitin silloin luokakaverille, että tänään Ruotosen pojan housussa juhlat ja sehän piti paikkansa. Ja musta on viime yön tullut sinkku ja ken tietää mitä tällä kertaa tapahtuu. Mutta te ootte edelleen hengailette yhdessä, vaikka te ootte just eronnut. Näin on. Lähettiin jo, meillä on 3. pyöräkin messissä. Sitten on tämmönen Pepsi. Sitten ei muuta kuin Janne Korven ravipaneeliin kuuntelemaan. Tää on niin sanottu laivan kasino. Täältä löytää aina rikkaita, kauniita, elegantteja ihmisiä. Otetaan ensimmäinen. Mies on käynyt 15 vuotta ravireissussa Elet Lopetissa ja kerrankin kutsui myös minut mukaan. Mahtavaa. Otetaan uudestaan. Mitä odotuksia Elet Lopetista on? Silleen, että meillä olisi kaikilla kivaa ja ilma olisi hienoja. Ilma olisi hienoja. Ilma olisi hieno. Jaa! Mä ajattelin, että kaikilla olisi kivaa ja ilma olisi hienoja. Sekin olisi hienoa. Teillä on mahdollisuus ehkä ensimmäistä kertaa elämässä saada minulta kutsu komentosillalle. Omasta historiasta sen verran, että mä oon ollut Texasissa rannikkovartiostossa Andyn kanssa samaan aikaan, joka sattumoisin ohjaa tänään tätä Baltic Princessia. Ja mä sain käskyn ohjaajalta viedä jotkut ihmiset tutustumaan komentosiltaan, joten haluaisitteko te lähteä meidän mukaan? Haluatte. Mahtavaa. Kiva nähdä pitkästä aikaa. He suostuvat lähtemään mukaan katsomaan komentosiltaa. Tässä on Andy. Mä en muista teidän nimiä. Andy. Pia. Lähdetäänkö katsoa vanhojen aikojen kunniaksi? Meillä on molemmilla samat kotkatatuoinnit täällä muistona Texasin rannikkovartioston hommista. Ja kaikkea mitä on tapahtunut merillä ei tietenkään pysty kertomaan, mutta jonkun verran mä pystyn niistä laitteistoista ja navigointilaitteista kertomaan. Että kiitoksia. Tässä me ollaan ja tässä meidän komentokeskus sitten on. Jos pystyt mitenkään esitellä tänne päädyssä olevan kaikuluotaimen, mikä on siis Euroopan suurimpia kaikuluotain niin sanottuja, tätä kutsutaan niin kuin paletiksi. Nyt sä taas puhut vähän puuta heinää, eli tää ei ole kaikuluotain, vaan tää on tää ohjauspaneeli. Paneelista puhuttiin. Joo, kyllä. Eli sieltä löytyy tutka ja kaasukahvat ja ruorit. Eli
tässä on ne asiat, mitä käytetään, kun laiva ohjataan. Näette täällä varmaan tuttuja Rolls-Royce, Morse, varmaan tuttuja termejä, eli aikanaan ollaan morsetettu savumerkkejä silloin, kun on jotain viestittävää. Eli silloin, jos laivassa kaikki sähköt pettää jostain, jos todella harvoin on käynyt näin, niin silloin annetaan morsemerkki, eli se on tämä nappi ylös ja sitten tulee tietyt savumerkit, mitkä sitten muut laivat tunnistaa. Tässä on tämä nappi, mihin missään vaiheessa ei saa koskea, eli tästä lähtee semmonen alhaalla autokannelta aukeaa toi luku ja tästä pystyy sitten ajaa Rolls-Roycella semmoista maan tavallaan tunnelia Tukholmaan. Taas meni vähän väärin, eli tää on ihan meidän ruori. Ja tää näyttää, että missä asennossa se ruori. Joo, tää on todella nuori laite. Joo, ruori. Ruori. Elikkä tällä näin ohjataan. No, tässä olisi 2 nörttiä nyt parhaillaan niin koodaamassa jotain säätietoja. Onko tää automatisoitu? On. Nyt mennään autopilotilla. Joo, mä katsoinkin, kun tuo toinen nukahti hetkeksi, niin ei ole tavallaan hätää varmaan. Hän on nukkunut viimeinen tosi vähän. Onko vielä Kevin vaimon kanssa ongelmia vai onko kaikki kunnossa? Joo, hän ei mielellään puhua. Kyllä on kaikki kunnossa. Että. Joo. Sitten voidaan siirtyä tuonne vasemmalle puolelle, jossa joskus on ollut merirosvoja meidän aikana, mutta nykyään todella harvoin sattuu tätä. Joo, nythän se on niin, että se, joka tulee vasemmalta, niin on väistämisvelvollinen. Ja tietysti sitten, jos on oikein ahdas väylä, niin vaikka semmoinen pienempi huvivene vaikkapa tulisi oikealta, niin meillähän on tässä väylässä aika vaikea väistää, koska jos me mennään väylän ulkopuolella, niin sitten me ollaan yhtäkkiä me ollaankin Karilla. Ja jos ette Karia tunne, hän on siis Peitsinniemen Kari, joka asuu tuossa ihan pikkusen vasemmalle tuosta ensimmäisestä saaresta, niin hän keittää sitten monesti kahvit ja jos ajetaan Karille ennen Tukholmaa, mutta Kari on nyt ollut eläkkeellä 7-8 vuotta. Sanotko uudelleen? En kuulu. Kuitti. Joo. Ei oo mitään hätää. Karilla oli hajonnut tuon mokkamasterin, niin nyt on sitten vähän erilaiset kahvit tuossa. Mutta jos nyt leikitään vuotta 1990, eli nojaat siihen ihan reilusti. Joo. Ja sitten Piiakin voi tulla tosiaan tähän mukaan, vaikka ei nyt näkään ihan siihen jonoon vaan. Niin voidaan tuossa ottaa. Tää on niin kuin vanhan liiton niin sanottu, moni sanoo, että tää on juna. Mutta kyllä tää ihan laiva on sitten vaan iso noja eteen molemmilla. Mitä te nauratte? Että jos vaan sopii, niin voidaan lähteä katsoa neitien konehuone. Jos vaan sopii, niin voidaan vielä käydä konehuoneen puolella. Ja todellakin. Toivotetaan Andille loistavaa illanjatkoa. Oli mukava nähdä esittelystä. Kyllä. Joo. Ja merimies tervehdys. Ja tytöt, kiitos, että olitte meidän mukana. Kiitos. Kiitos. Nyt on semmonen tilanne, että täällä on aloittamassa bändejä, semmonen kuin Niila. Ja meidän tavoite on päästä bäkkärille. Ja täällä on oltava bändin bäkkäri. Loistavaa. Mikä fiilis ennen keikkaa? Erinomainen fiilis. Tänään on erinomainen fiilis. Kuinka monta minuuttia ennen keikkaa? Meillä on vähän juttu kesken tässä, niin viittekö painoa vittuun täältä? Arto, nyt ei oo sun keikka vielä. Eikö mulla ihan pikkusen kesken. Viittekö painoa? Missä on pääartisti Niila? Tässä. Sinä olet Niila. Voiko mä oisinkin, mä saisin aika vitusti pesä. Anteeksi. Hei, tää ei tuu mihinkään. Tää ei tuu mihinkään. Täällä on bändin bäkkäri. Täällä on myös reissujärjestäjä Janne Korpi paikalla. Mikä on tilanne tällä hetkellä? Todella hyvä. Kaikki on mennyt hyvin. Seuraavaksi illan pääartisti Niila. Mikä on tilanne, että nyt ollaan bäkkärillä ainoa kaunis nainen? Täällä on Jaajo Linnomaa. Missä ne kauniit naiset on? Missä ne kauniit naiset on? Eikö aina rockbändien bäkkäreillä oo kauniita naisia? Mulla on tosi kauniit bändikaverit. Mä oon ollut tosi tyytyväinen aina. Tässä on Antti Ynninen, saksofonisti ja todella kaunis instrumentti. Me ei ole ikinä kyllä nähty niitä kauniita naisia. Mulla, niin kuin mä sanoin, mä oon ollut tosi mielissään tästä. Onnellinen, että on kaunis bändi. On. Okei, loistavaa. Mitä sä oot siitä mieltä, että mä sanoin äsken erheellisesti heille, että illan ensimmäinen iso artisti, kun mä en tiennyt, että sä olit vetänyt. Siis fyysisesti vai niinku henkisesti? Ihan henkisesti. Miksi sä naurat? En mä nauranut. Siis nosta maljaa, kaikki laulaa. Se on Keijo,
oo, huolta meil ei oo. Pidä ääntä, tää on ravien fleijo. Täällä murheita puida ei. Jos oot messissä, niin huuda hei. Porsi, Teivainen, Torvinen, Kontio. Pysty ilmaan, sit öljy tai lantio. Nyt on aika bailaa, siis nosta maljaa, kaikki laulaa. Sanotaan, että olympialaiset ei jäädytä niinku pätkääkään tämän vertaan. Niin ei olympialaiset lautailussa, ei ravit. Ei ravit, ei mitään. Ei mikään. Jalat vaan täriks. Se on keijo. Mut onneksi se meni hyvä flow. Hyvä flow. Hyvä flow. Väsytyin. Miten ensimmäinen ilta raviristeilyllä on mennyt? Siis ihan käsittämätön suksee. No! Ensinnäkin siis Helsingistä Turkuun Ilpo, Ilkka ja Arttu Viskari 2 tuntia mietti silleen, että pitäisikö vetää vaan jonkunnäköinen setti tänään kimpassa. Ja nyt ne veti sen ja se oli ihan timanttia. Sitten sen jälkeen nyt mitä tässä nyt ikinä ollutkaan, mutta siis Janne Korpi äsken lavalla räppäämässä. Se oli mielessä. Niin, siis se, että Janne sai ton kokemuksen, niin se on ihan niinku sen arvosta, että me vedettiin tää koko raviristeily. Kaikki on lähes raveihin. Siis silleen, että ei niinku mikään perus ryyppyristely, mitä mä vähän pelkäsin, että tää vois olla. Kaikki on myös raveihin ja vahvasti niinku Tukholmalla kohti, että huominen päivä Stokiksesta tulee olemaan aivan sairaan. Mä menen nyt Jannen kanssa juhlimaan Jannen äskeistä suoritusta, et ei fuck tästä risteilystä. Hyvä, eli kamera kiinni ja huomen raveihin. Jes, todellakin. Moi. Se on siinä, raviristeily. Ei voi sanoa muuta, että hyvä meininki. Lähdetään nautiskelemaan. Lauri, säkin voit opettaa tuon kuvaamisen. 28 bussia suomalaisille. Älä joudu nyt hukkaan. Mitä? Älä joudu hukkaan. En joudu hukkaan. Ensimmäinen lähtö Elite-Lopetissa alkamassa. Jengi mylviintyy, mä voin vaan kuvitella mitä se on huomenna, kun on se päälähtö. Hello. From Sweden? Norge. Norge. Okei, okay. Sorge. No niin, tervetuloa. Mennään kattoo tän paikan pyhintä mestaa, tallialuetta. Hevoset valmistautuu lähtöihin. Jengi käy kuuman, hevosen omistajat kyselee vihjeitä ja hevosen viimeisiä kuulumisia. Pääseekö tänne kuka vaan? Tänne ei pääse muuta kuin me ja hevosen omistajat, valmentajat, hoitajat. On täällä jengiä, mutta ei pääse kuka vaan. Tää on semmonen jenkkimallinen kärry. Ja mikä se idea? Tää on Amerikan. Tää vähän niinku nostattaa hevosta. Laitetaan se. Tää on tehty sillä lailla, että sit sun pitää istuttaa vähän takakenossa. Ai, voi testaa. Miksi sitä hevosta pitää nostattaa? No kyllä suakin, kun sä juokset, et mietit, että jos joku vähän nostais, sulla on aika kevyt olo, kun sun vähän niinku lennät on vähän niinku jalat ilmassa. Mikä on se ideologia, mikä nostattaa sitä? No sitä, että sä istut sinne, sä oot vähän niinku alempana. Sä oot vähän niinku alempana. Lähtekö? No niin. Venä. Nyt täällä. Ei pysty pitää. Normaalisti kuskit ei oo näin lihavia, että sä voit kuvaa seuraavaksi noita huippukuskeja, niin ne on puolet tosta. Mutta tää on syvät kerrot äijälle, hevonen lähtee lentoon. Legendaarinen Suomi-baari. Tää ei oo mikään Ruotsin laiva, mutta kaikki suomalaiset kokoontuu aina tänne kannustamaan omiaan. Mä dikkaan sen takia Elite-Lopetissa, täällä on niin ihania ihmisiä. Täällä on niin ihanaa. Tosi hyviä hevosia ja Raine myöskin, niin tää kuvaajamies, tää varta tässä, niin muutenkin meidän repästä tästä ihan Simona. Ei voi sanoa muuta kuin, että jengi nauttii, hei. Terve! Moi! Olitko kakalla? En kyllä ollut siellä, vaan
mun kaveri oli suihkussa. Jaa, no saisiko tulla katsomaan? Mä luulen, että hän ei ehkä välttämättä ilahdu. Jaa. Me tulee 20 tyyppiä suihkuun nyt! Jutkis tulee ekana! Ovi on kiinni! Täällä on niin paljon jengiä, että voi edes tajuta, mitä siistiä. Ilmaille valmiina! Joo, me odotetaan. Come on, Elite Loppet 2017 raviristeilyn päätöspäivä. About 30 000 ihmistä ympäröi meitä hyvinkin pian, kun Elite Loppetin päätösmatka ravataan. Kaikki muu on mennyt viimeisen päälle niin risteilyllä kuin tää raviradallakin, mutta ilma saisi olla pikkusen parempi. Mennään kattoo mikä Suomi-porukalla on meininki. Siis sunnuntai-aamupäivä. Niin, nyt on sunnuntai, kello on 1. Mut eikö se... Niin, välillä näin. Joo. Elite Loppetissa ilmeisesti näin ensimmäinen kerta, mutta ei viimeinen. Kaikki laittaa mukin jonkun suuhun. Mun puuttuu. Apua! Mun suu jää tyhjäksi. Mitä toi on? Jaa, huulipuna. Joo, tekin tää viikonloppu. Jag hade solat mycket under de senaste veckorna. Oh. Nyt jännitetään, voittaako tytöt tästä lähdöstä. Elite Loppet on täynnä iloisia juttuja ja välillä pettymyksiä. Joo. Menikö kaikki rahat? Ei ihan vielä. Nyt käydään syömään. Jäi välillä vähän rahaa. Menkää syömään. Kivaa reissua. Ääni alkaa kuulostaa siltä, että perustan kohta seksiin. Ääni alkaa Anna numero sit kun siirryt siihen ammattiin. Mä kerran. Minä hoidan. Nyt mä joudun keskeyttää, koska mulla on pakko pelata seuraavaan lähtöön ja mulla on taskussa about. Paljon mulla on rahaa? Lotta, osaat sä laskea? 100. Tolleen saa edes persettä suuhun. Ei tollakaan. Oot sä varma? 120, 140. Toi, älkää persettä. 240. 240 kruunua seuraavaan lähtöön. Vähän olutta. Se on muuten firmakuitti. Laitatko sen tuonne taas? Eli 140 kruunua ja mun pitää vähintään triplata sen seuraavan lähdössä. Voitko sä tehdä mulle sen vedon? Triplata. Voi. Nyt meni helppo. Hyvä. Lotta, ohjelma. Annatko Jannelle rahat ja kävelään tonne pelitiskille? Tuolla on 4 voittaja, 3,0. Winner. Eli siinä on meidän ratkaisu. Tosta. Numero 4. 3,0, eli se käy sun tarkoitus. Loistavaa. Mut koko ravien idea on se, että sä saat nauttia siitä, seuraat sun omaa hevosta. Jengi huutaa, jengi mylvii. Sit loppusuoralle tultaessa niin selvii, mitä tapahtuu. Mulla on hyviä uutisia teille, koska mä oon pelannut 240 kruunua numerolle 4. Ja se voitti. Ja sä kannustit sitä 8. Totta kai mä kannustin suomalaista, mutta Korve Janne, joka tietää eniten raveista, pelasi tämän peliä ja mä voitin rahaa. Jos tekin voitatte, niin otetaan sviitti 3 ja vietetään siellä semmonen mukava ilta, ettei lähdetä mihinkään sieltä. Ihmiset, tulkaa raviristelylle ja kuunnelkaa Janne Korpea. Ihan sama mikä tilanne, niin rahaa tulisi tilanne. Mä en tiedä paljon me voitetaan, kerroin oli 3. Jaahat, joku jättänyt bissellä. 820 kruunua. Se kuulostaa paljolta. Se on melkein 100. I wanna bet for number 6. 500. Eli mä pelasin just noin 500 kruunua samalle hevoselle, mille tytöt on pelannut, ja se on suomalainen hevonen. Ihmiset, tää on Elite Loppet. Tässä kutsutaan sellaista sanontaa, että jos ei se saa keuloja, niin silloin sen on vaikea voittaa. Ei se voinut vielä pilata. Hyvin meillä menee. Ei meillä mene hyvin. Älä näe negatiivista. Eikö meillä ei mene hyvin? Sen verran mä tiedän raviurheilusta, että jos on tommonen lähtö, niin kutonen ei voi ikinä enää voittaa.
Katsotaan uusi. Leikitään, että me ei muistella. Katso meidän silmiä. Me katsotaan Ei enää voi. Se on paha. Sen mä tytöt sanon teille, että jos se nyt voittaa tän. Se on hyvä. Se on tehnyt kovimman juoksun varmaan koko uran. Se ei voi voittaa! Miten se voi tehdä? Se voittaa! Ei vittu jaksa! Ei jaksanut! Ei voi! Voitti! Yes! Me ollaan läpi! Ai vittu! Yes! Voitteko te kuvitella, että tytöt on ekaa kertaa raveissa? Ne on voittanut Jaajon raviristeilyn Instagramissa. Ja tein ensimmäinen veto, numero 6. Paljon te pelasitte? Paljon. 100 kruunua. Ja te saatte todennäköisesti tuon aika hyvän kruunun. Yes! Tytöt nostaa isot rahat. Kyllä. Mitä teette? Nostetaan meidän voittoi, meidän ravivoittoja. Jännitäänkö paljon sieltä tulee? Kyllä vähän. Aika kiva. Tack så mycket. Aika hyvä. Aika viileetä. Kyllähän sieltä tuli, ihan riittävästi. Hyvä. Elitloppet viikonlopun huipentumaan just alkamassa. Mä lyön 500 kruunua numerolle 1, eli Nuncio. Mä uskon, että Bold Eagle voittaa, mutta se on niin pieni kerroin, että sitä ei kannata pelata. Koko maailman odottava Elitlopetin päälähtö. Tätä raviristeily-ihmiset kaikki on odottanut. Nyt on hevoset liikkeellä. Sen verran osaan selostaa tästä lähdöstä, että ensimmäinen puolikas on menty. Mitä täällä tapahtuu? Ennätysvoittaja! Aivan kylmissä väreissä. Ei ollut Bold Eagle, ei ollut Nuncio. Oli joku ihan muu. Ruotsalainen ja suomalainen raviyleisö on aivan ihmeissään, koska 2 ykkössuosikkia ei menestynyt päälähdössä. Numero 5 Timoko voitti juuri saatujen tietojen mukaan Elitlopetin 2017. Oli voittaja kuka tahansa. Tämä on huikea tunnelma. Huikea tapahtuma. Elitlopetin voitti siis Timoko. Mä uskaltaisin väittää, että tämän reissun voittajia on kaikki ne, jotka on lähtenyt raviristeilylle Jaajo ja Jannen mukaan. Joka ikinen ihminen, kenen kanssa mä oon tuon puhunut, ketä mä oon nähnyt, ketä mä oon halannut, pussailuttanut, jututtanut. Ja kaikki on rakastanut tätä reissua. Tää on mieletöntä. Tulkaa kokemaan tää jonain vuotena. Ehkä mahdollisesti jopa jo ensi vuonna.